Miten mä tasapainottelen tavoitteellisen treenaamisen ja pitkien työpäivien kanssa? Tässä on yksi esimerkki mun viikonlopun työreissusta, joka starttasi torstaina matkustamisella, työpäivällä ja kovalla treenillä. Tämä palautuminen ei nyt ole ihan optimoitu. Eilen matkustin 6 tuntia, tein 9 tuntia töitä ja siihen päälle lähdin vetää treenin. Ja nyt mä oon lähdössä juoksemaan töihin, koska muuten mä en kerkeisi saada tätä reeniä ineen. Juoksin 8 kilsaa töihin ja sen jälkeen 11 tunnin työvuoro samossa kamppeissa. Ja töistä suoraan hampaanpesuun ja suihkun kautta nukkumaan. Aamulla sitten lähdettiinkin taas heittää 12 kilometriä vauhtileikittelyä. Tämän jälkeen annoin jaloille lepiä, menin potkulaudalla töihin, 11 tuntia töitä ja vauhilla takaisin leirintäalueelle ja nukkumaan. Sunnuntai-aamuna hullun virkeänä lähdössä pitkikselle. Tein semmosen mokan, että mä en tajunnut syödä kunnolla ennen tuota lenkkiä ja crashasin ihan huolella tuossa 5 kilometrin kohdalla. Onneksi mukana oli geelejä ja kauppa oli lähellä, niin onnistuneesti saatiin vedettyä treeni loppuun asti. Pienen sorsien tutkailusession jälkeen laitoin kamat kasaan ja lähdin tuolta varastomajoitushommelista töihin ja bussilla kotiin.